Yeah.
Siria!
ei ollut. Ei kyllä. Se on sitä liian helppoa. Kyllä. Kyllä.
Let's go!
siellä tikkutunnuksia sen pikkuun. Joo. Ne ei ole enää tikkuun. On hyvä. Mutta ei juoksu kyydistä. Aivan, ei se ole kyydistä. Täyskaadio. Meijä! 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 Meijä!
Tänne!
Yeah.
Paling masih Ella Paul. Ella. Ella. Ella tu lagi. Thank you.
Thank you.
siellä, on vielä. On vielä, on vielä. On! On! Joo! Thank you.
Gustavo. Tuleeko se lähtiä? Tuleeko se lähtiä?
estamos con tu... Thank you.
Thank you.